Fittaamistoon tuli noin vuosi sitten True Palladium-sarjaa ja tää on ihan äärettömän laadukas premium-laitemerkki, eli tämä laatuvaikutelma huomaa kyllä ihan kaikesta, että nupit on metallia, ei ole mitään muovisia osia, grippi on äärettömän hyvä, kaikki tällaiset pienet yksityiskohdat täällä, mitkä yleensä on monissa laitteissa muovia, niin ne on niinku metallia. Tää liikkuu 2 kiskolla, eli menee kuin junaraiteilla, eli tää ei heilu mihinkään suuntaan. Suurimmassa osassa muista brändeistä niin tää on 1 kiskolla vaan ja se heiluu tosi rajusti. Sitten tosiaan pitkilläkin kavereilla, monissa Backfly-laitteissa, niin syliväli ei välttämättä riitä ihan pidimmillä kavereilla. Tässä syliväli myös on niin pitkä, että kun nämä menee niin ylös, niin saat myös kädet suorana pidettyä, eikä joudu tinkimään liikeradasta ollenkaan. Kaikissa näissä säädöissä niin huomaa sen laatuvaikutelman. Valtava ero moni tommosiin halvempiin brändeihin. Että kyllä tässä niin kuin rahalle saa täysin kyllä vastinetta. Eikä ole mitään vikaa ollut näissä, että on toiminut kyllä ilman mitään ongelmia, kaikki laitteet todella hyviä. Suosittelen kyllä True Palladium-sarjaa, jos haluaa parasta laatua omalle kuntosalille.